2000-luvun suosituin TV-ohjelma Tapporalli on kuollut. 6 tuotantovuoden aikana kukaan ei voittanut. Ei niin Tapporallissa, eikä myöskään kulissien takana. Aikansa viihde- ja liike-elämän korruptoitunut ikoni kaatui rytisten omaan mahdottomuuteensa. Kasvikunnasta kehitetty öljyn korvike aiheuttaa teollisen vallankumouksen, jolloin elintasohuilu länsimaiden ja kolmannen maailman välillä kasvaa entisestään. Lopulta seuraa ekokatastrofi, kun kasvikuntaa riistetään ja kuolleet metsät täyttyvät romusta, jota kukaan ei halua. Vuonna 2032 tapahtuu jotain ihmeellistä. Jotain, mitä on sen jälkeen kutsuttu Jeesuksen toiseksi tulemiseksi, avaruusolentojen vierailuksi tai saatanan pelleilyksi. Yliluonnollinen tapahtuma herättää paljon pelkoa ja epävarmuutta länsimaisessa yhteiskunnassa. Kireässä ilmapiirissä vierailija pakotetaan lopulta poistumaan. Mutta usko ja toivo eivät koskaan kuolleet kolmannen maailman kansoissa. Ja lopulta tilanne johtaa globaaliin konfliktiin, kun elintasokuilun yli viritetään sota. Yli 10 vuoden aikana nähdään paljon väkivaltaa, ja lopulta vähäinenkin hyvinvointi rappeutuu konfliktin edetessä. Länsimaat pyyhkäistään maan alle, ja vuonna 2050 maailmassa on vain kymmenisen merkityksetöntä valtiota jäljellä. Sodan hedelmät, pelko, kosto ja aggressio itävät yhä. Tänään Suomessa vuonna 2066 metsät ovat kuolleet pystyyn ja joskus kaunis luonto on muuttunut karuksi jättömaaksi. Ihmiset ovat jakautuneet barbaarisiin ryöstelijöihin ja heihin, jotka yrittävät vain päästä jonnekin pois. Pois kuolleesta maailmasta. Mutta se ei ole helppoa, sillä nämä barbaarit hallitsevat kulkuväyliä. Ja joka päivä maanteilla käydään taistoa elämästä ja kuolemasta. Paska, paska, vähän me kuollaan!
Ei, onko se kunnossa? Joo! No ei tässä oo mitään. Ihan okei, maa. Ihan okei. Ihan iisisti nyt vaan. Hei, varo takanas! Häh? Jahas, jätkät. Pannu säkin vittu. Voi vittuun homo! Me ollaan täällä parin kilsa päässä. Saatiin nää pojat kiinni. Mä oon siellä ihan kohta. Viedäänkö me noi takaisin vai jätetäänkö tänne lojumaan? Otetaan mukaan vaan. Näistä on vielä hyötyä. Okei, heitetään tonne auton taakse. Musta tuntuu, että mä en aina jaksa tätä hommaa. Aina saa olla vetelemässä tyyppää turpiin ja kaikkee. Haluaisin tehdä jotain järkevää välillä. Kyllä se siitä. Kaikkihan me täällä ollaan paskaduunissa. Sätänää, perkele, paskaa, vittu! No opettelen vittu edes pelaamaan! Hei, nyt ne tulee! Kattokaas, mitä me saatiin kiinni! Hehe, losereita! Haha! Onkos lordi tuolla huoneessaan? Juu, siellä se on, mene sinne vaan. Saatiin nää tunkeilijat kiinni, mutta meidän puolustus alkaa pikkuhiljaa kyllä pettämään. Niillä on paljon enemmän väkeä ja kohta he pakottavat meidät alakynteen. No perkele! Keksit tähän ongelmaan jokin ratkaisu ja kerro siitä mulle illalla tai ammu sulta pään seinälle. Ja vangitkaa heidät nosturiin. Mutta lordi, tilanne on kriittinen. Tarvitsemme jotain vallankumouksellista. Ehkäpä vähintään ydinlatauksen tarkkaan harkittuun paikkaan. No siinähän ei ole mitään vallankumouksellista. Mutta onko meillä sellaista asetta? Mutta kulta rakas, emmän halua kolmipäisiä lapsia. Ai niin, olet oikeassa rakkain. Perkele! Ajattelisit joskus muitakin saatanan murhaaja! Voi kulta! Onneksi sinä olet niin nälykäs ja tajuat asioita. No olenhan minä sentään sinun vaimosi. Päivää, duunissa takana, kädet tärää.
saamaan. Ja viiroitut oireita lennomikoon. Mä saanut luotaan. Yhtään autoni. Ja aika pilataan. Tyhjin pölyyn. Tee painan ihaltaan. Siihen sisältyy kaikenlaisia riskejä. Aivan! Kuvittele persessäs miljardi kilotonnia ydinvoimaa. Ootteko nähnyt isää? Eiköhän se tuolla vaunussaan ole. Sitten on tietenkin kaikki psyykkeeseen liittyvät jutut. Tässä tilanteessa kuka tahansa isä voi tulla hulluksi. Isä! Tule toki sisään, tyttäreni. Isä, minulla on ikävää kerrottavaa. Jonna ja Petteri eivät selvinneet takaisin. Arvasin. Heitä ei olisi pitänyt päästää sinne kahdestaan. Se oli niin vaarallinen matka. Mutta he olivat niin jääräpäisiä ja rohkeita. Liian rohkeita. Isä, kuuntele. Petteri sai minuun yhteyden ja kertoi, että he ovat kunnossa, mutta vangittuna Hyvinkäällä. Voisimme ehkä lähettää sinne pelastuspartioon nyt, kun vastustajamme ovat alakynnessä. Olet oikeassa, tyttäreni. Uskonpa, että saamme heti miten kasattua partion, joka voi lähteä paikan päälle. Voi kumpa leirissämme olisi tarpeeksi rohkeita miehiä. Haluan sinne mukaan. Emma, ei tällä kertaa. Tiedän, että sinusta olisi siihen, mutta olet vain liian innokas. Et tiedä, kuinka julma maailma sinua odottaa tuolla ulkopuolella. Niin. Ja muista, että sinua tarvitaan täällä lentokoulutuksen takia. Kyllä sinun tulikokeesi koittaa vielä. Hyvää on. Se reissu olisi muutenkin läpihuutojuttu. Mitä perkelettä? Töihin siitä! Kai tiedätte, että tuolla ulkona on sotatila ja me olemme helisemässä. Niin kaikkea se plastiikkakirurgia nykyään pystyy. Pomo, katso tätä. Oikeassa olet. Myös tämän kilpailun epäonnistuminen kaipaisivat... Vanhoja tapporallitallenteita! No nyt ymmärrän! Aivan, mutta seuraapa tuota tyyppiä, jolla on mustat pitkät hiukset ja parta. Kilpailija numero 5, Heikki Hullu Heikki Kylätie, Kuusamon ydinkoealueelta. Mistäs tulee nimi Hullu Heikki? Ootsä koskaan käynyt Kuusamossa vuoden 2011 jälkeen? Hyvä on. Eipäs nyt sekaannuta politiikkaa. Odotas, mä kelaan eteenpäin. Tervetuloa ja onnea kisan, Hullu Heikki. Oho! Onpas aika raaka mies! Niin, ja tuossa jossain alussa kerrottiin, että se oli tappanut myös toisen kilpailijan jo ennen varsinaista kisaa, vain että pääsis mukaan. Sitten se uhkaili tyyppejä ja meinasi raiskata yhden kimman ja kaikkea muuta sellaista. Tuollaista antautumista tappamiselle pitää kunnioittaa! Mutta mites sille sitten kävi? Niin, no yksi teini rääpä levitti sitä turpiin ja sitten se ajoi kolarin hinausauton kanssa. Jaa, no se on epäolennaista. Milloin toi jakso on esitetty alun perin? Tää on joskus 20-luvulla. Tai itse asiassa just vuonna 2020. Helvetti, siitä on ihan vitusti aikaa. Tosin ei ollenkaan liikaa. Et kai vaan tarkoita. Kylläpä vain tarkoitan. Martti, kerää joku ryhmä ja lähtekää etsimään ton tyypin jäänteitä sieltä, mihin se matkanteko päättyi. Pistetään jämät solukorjaukseen ja katsotaan, mitä saadaan aikaan. Heti! Hittoa! Täällähän kaikki romut tallessa. Täältäkö meidän muka pitäisi etsiä sitä vanhaa raatoa? Mä
Onpa se ollut mojova mällä. Pointee, mä taisin löytää jotain. Mitäs tästä sanotte? Voisko tää kuulla Heikille? Jaa, ei me varmaan kyllä tollaista tarvita. Sääriluuse vainon, jatketaan etsimistä. Hei, kattokas tonne. No miltä vaikuttaa? Mikä toi on? Ei tää oo hullu Heikki. Varmaan ton hinausauton kuljettaja. No ei tää nyt niin helppo homma sitten ookaan. Meidän pitää varmaan jatkaa etsimistä. Ja missä se Jallu luuraa? Ai perkelee! Mutta mikäs se täällä piilottelee? Hei jätkät! Nyt taisi tulla lottovoitto. Kyllä, se on Heikin pää. Siinä se on. Siinä se on. Hei, jatketaan vielä, jos löytyisi jotain lisää. Katsokaas tätä, pojat. 1+1 on. Löytyykö enää mitään? Ei täältä enää mitään löydy. Ei mitään. No lähetään sit meneen. Mä nostan tän torson tuonne pakuun. Hiljaisuutta! Hiljaisuutta pyydän! Tilanne on tämä. Jone ja Petteri on mitä todennäköisimmin vangittuna sen roskajoukon luona, koska he eivät ole tulleet takaisin sovittuun aikaan. Tämä ei todellakaan ole mikään mukava tilanne, sillä he ovat meille hyvin rakkaita. Mennään ja tapetaan ne vittu kai. Niin ei olis kannattanut lähteä. Olkaa nyt jo saatana hiljaisen! Ei mennään, perkele! Ei me siin voi jäädä. Ei voi jäädä. Kaikki tai ei yhtä. Ne ottaa meidän hengiltä ihan milloin vaan. Rauhallisesti nyt. Emme voi tietää heidän tilansa, mutta on mahdollista, että he ovat elossa. Siksi lähetämmekin paikalle pelastuspartion. 6 vapaaehtoista ilmoittautukoon nyt. Mitä me niitä lähdetään sit pelaamaan? Ei mitään. En minä lähden mihin! En minä ainakaan lähde. Joo. Nyt täytyy mennä auttamaan. Ei tässä nyt. Naapurin mukulla se mennyt. En hyökätä toisten kimppuun, jos toisi on kärsimusti. Ei me voida niitä jättää sinne. Ei kyllä, täytyy hakkeessa. 6 vapaaehtoista, nyt vaan sinne. Helvetti, jos roomalaiset.
tehtävä ei ole helppo, mutta luotan teihin. Me tuomme heidät kyllä takaisin. Elämänä tai elossa. Luotan siihen, koska luotan teihin. Te olette urheita ja hyviä miehiä. Ja komeita. Emma, älä sure. Kyllä sinun vuorosi ja sinun taistelusi tulee vielä. Ehkäpä. Ehkäpä. Eli tässä on kaikki, mitä te löysitte. Mutta vittu, eihän me tästä saada aikaiseksi mitään kokonaista yksilöä. Siksi minulla onkin idea. Solu korjataan ylävartalo ja pää ja kytketään se kiinni keinotekoiseen vartaloon. Toisin sanoen, voisimme rakentaa ultimaattisen aseistetun tuhokoneen, eli robotin, jonka sisuksissa sydämenä sykkii Hullu Heikki. Kuulostaa liian tuhoisalta ollakseen huono idea. Saatte viikon aikaa. Töihin! Aiemme käynnistää robotin. Voi hitto. Mahtavaa! Mitä voimaa! Mitä pahuutta! Mikä taideteos! No kiitos. Käynnistäkää se! Kiinnitän vain tämän tunnistelaatan. K-18.
Kaikki on valmista, Lordi Anttila. No niin, anna mennä jo! Käynnistä se pirulainen! Käskys tänne. Huomenta, hullu Heikki. Olen isäsi. Vittu, mä tapan kaikki! Hei joku, pysäyttäkää tämä helvetin kone. No tehkää nyt jotain! Loistavaa! Meidän tarvitsee vain saada tuo rakkauden lähetti kontrolliin ja voimme murskata ne pohjoisen looserit! Varma, mikä teitä tuolla pimeyden toissa puolen odottaa, mutta varautukaa kaikkeen. Niin, aivan kaikkeen. Toivonpa vain, ettei meidän olisi koskaan tarvinnut saattaa teitä tälle matkalle. Kun luoja meidät loi, se munat meille soi. Eli kyllähän me tästä selvitään. Hedström, avaa portti. Anttila! Kansanliikkeen kätyrit ovat tehneet yllätyshyökkäyksen. He yrittävät ilmeisesti vapauttaa mankimme. Tehkää pientä vastarintaa ja antakaa heidän onnistua yrityksissään. Meidän uusi lelu kyllä hoitaa heidät päiviltä. Hei aijat, me ollaan täällä ylhäällä! Hittaa. Jone taitaa olla kuollu. Voi paska! Jone olikin ihan mamo. Hei! Pidetään nyt kiirettä! Täältä pitää häipyä ennen kuin me kuollaan! Ana! Vittu sä kuolet tänään! Maailmanloppu! Maailmanloppu sulle! Turkaa! Ammu paskaa!
Joo, menkää! Ei helvetti! Nyt kyllä häivytään vähän! Petteri täällä. Portti auki. Hedström, avaa portti. Tuo helvetin kone. Kaikki kuolleet. Onko sinulla kipuja? Ei ole. Vain tuskaa ja helvetin ruumiita. Kuolema. Pelkoa. Kauhua. Me kuollaan kaikki. Se on vaan ajan kysymys. Emme mahda heille mitään. Kaikki ovat kuolleet. Mitä Poholmille on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Missä muut ovat? Tuhokone tappoi kaikki. Muista ei mitään jäljellä. Kaikki on kuolleet. Kukaan ei selviä tästä elossa. Mikä tuhokone? Missä? Heidän leirissä. Ei! En voi ajatella sitä. Yritä. Millainen ase se oli? Jonkinlainen robotti. Tuhoisa. Hetkinen. Sen sisällä oli joku henkilö. Joku ihmeen ihminen ohjaili sitä. Muistatko minkä näköinen? Mustat hiukset. Parta. Ja muistaakseni silmälappu. Niin, ja sen yllä oli jonkinlainen panssarivyö. Eikä sillä näyttänyt olevan jalkoja ollenkaan. Ei, en voi olla varmaa. Isä? Ei, ei sano minulle mitään. Hei! En voinut olla kuulematta keskusteluan. Saatanpa ehkä tietää henkilön, josta puhutte. Hetkinen, hetkinen. Kukas te oikein olette? Sanokaa vain VP. No niin, VP. Mitä te tiedätte? Tuntomerkit, joita hän kuvaili, sopivat erääseen henkilöön vuosien takaa. Taistelin häntä vastaan Tapporalli-nimisessä TV-showssa. Mutta emme varmasti puhu samasta henkilöstä, sillä todistin hänen kuolemansa. En ymmärrä. No, miten hän kuoli? Hän, hullu Heikki, törmäsi rajusti hinausauton kanssa. Mutta nuo tuntomerkit täsmävät täysin. Voisiko hän olla elossa? Emme tiedä. Menetitkö kätesi taistellessasi häntä vastaan? En, vaan pian sen jälkeen, kun Tapporalli Shown henkilökunta yritti tuhota minut, koska olin niin lähellä voittoa. He ampuivat minua helikopterista osuen käteen. Heittäydyin ojaan, jolloin he luulivat tappaneensa. Koko se show oli yhtä kusetusta. Ei sitä kisaa olisi kukaan koskaan pystynyt voittamaan. He veivät myös rakkauteni, Pamelan. Kaikki tämä oli niin raskasta, että muutin kauas kaikesta ja erakoiduin. Olette niin her... Hyökkäys! Suojautukaa! Hyökkäys! Suojautukaa! Menen hakemaan aseeni! Kuolta! Ai!
käy näin. Odota tuolla auton luolla, kun käyn hakemassa isäni. Meidän pitää häipyä täältä. Saatanan jätemetalli. Me tuhotaan vielä. Nähdään siellä. Asia selvä. Koittakaa selvitä. Raimo, häivytään! Kaikki, jotka on elossa, lähtee mukaan. Tässähän lähinnä on. Olaf otti jo kuormurin ja meni edeltä. Menoksi. Veepe, tuu mukaan! Veepe! Ei hätää, mä oon kunnossa. Me kohtaamme vielä. Ja sitten. Tästä minä nautin. Mm-hmm.
aika painua iltalevolle, rakas Heikki. Tää sattuu. Miten minun on käynyt? Kerro, olenko kunnossa? Kyllä sinä selviät. Kerro, miten kävi? Mä en tunne alaruumistani. Isä, sinulla ei ole alaruumista. En mä kuuntele. Projekti on nyt sinun harteillasi. Kouluta tilalleni joku luotettava ja hyvä ihminen. Tämä ei saa epäonnistua. Siinä on kiinni lukuisten ihmisten toivo. Kyllä minä selviän siitä yksinkin. Isä, ei sinua voi kukaan korvata. Hei, Emma, hei. Kuunteles tämä juttu. Kuuluisat viimeiset sanat. Ai mikä rekka! Isä! Ei! Isä! Isä, ei! Pelastit minut siltä tappokoneelta. Kuinka minä voisin tarpeeksi kiittää? No, mitä tosta? No, ehkä tässä on jotakin. Oi!
PP. Minä lähden matkalle, enkä tule koskaan takaisin. Mutta mihin? Miksi? Nyt? Koska? Se selviää sinulle kyllä. Minulla on sinulle pyyntö. En tiedä. Tule mukaan me laitilaan. Tarvitsemme apuasi, kun ajamme niiden roistojen maitten läpi. Miksi ihmeessä? Koska luotan sinuun. Ja sinun tiedoistasi voi olla hyötyä, jos ja kun kohtaamme sen tappomasiinan. Ja jos lähdet nyt, saamme olla pitempään yhdessä, kunnes... Sinä lähdet pois. Niin. Luota minuun. Kaikki kääntyy vielä hyväksi. No toisaalta. Mitäpä minulla vanhalla miehellä muutakaan tekemistä olisi? No, eihän tuo niin vanhalta vaikuttanut, ainakaan vielä vähän aikaa sitten. Loistavaa. Nitistämme nuo loput paskat. Okei, VP. Lähdetään etsimään sulle auto. Hyppää kyytiin. Sopii. Vuosikymmeniä vanha legenda kertoo, että eräälle läheiselle kaatopaikalle olisi haudattu aikoinaan hyvin mullistavaa tekniikkaa sisällään pitänyt ajoneuvo. Miten niin mullistavaa? Tekniikka on peräisin avaruuden muukalaiskansalta, itse asiassa samalta, joka vieraili keskuudessamme 30-luvulla. Tuolla kertaa he olivat ilmeisesti hakemassa autoaan takaisin. Siis häh? Mitä sä nyt oikein selität? Okei, puhun suoraan. Tuohon aikaan presidentin neuvonantajana toiminut isosetäni Johan af Graniitti on mukana kuvioissa. Hänen onnistui viedä auto Suomen puolustusvoimilta. Graniitti pelästyi puolustusvoimien häikäilemätöntä intoa kehittää ultimaattinen ase ja koki parhaaksi piilottaa suuria voimavaroja sisällään pitävän auton. Nonni, nyt ollaankin perillä. Vain romua ja romua, silmän kantamattomia. Todellinen länsimaisen kulutusjuhlan huipentuma. Ylikansalliset korporaatiot ovat jo kuolleet. Mutta kun katsoo ympärille, huomaa, että heidän perintönsä ei kuole koskaan. Ennen kuin auto ajautui Suomen puolustusvoimille, käytettiin sitä eräässä suositussa amerikkalaisessa televisiosarjassa. Vaikka auton tekniikka ja ominaisuudet olivat niin sanotusti toiselta planeetalta, muodostui siitä enemmänkin vain pelkkä vitsitekijöidensä ja katsojensa keskuudessa. No mikä siitä tekee sitten niin erikoisen? Siis autohan itse on 80-luvun Pontiac, mutta tekniikka sisältää täydellisen oppivan tekoälyn sekä tehokkaan antimateriafuusiomoottorin. Luonnollisestikaan tätä moottoria ei osattu käyttää, vaan se oli korvattu ihmisten turbiini- ja polttomoottoritekniikalla. Tekoälyä ei sen sijaan edes osattu ihmetellä, elettiinhän Commodore-aikaa. Ei tää mikään fysiikan luentoa. Aletaan jo etsimään sitä aukkoa. Mitä hittoa? Miau miau, olen ennustuskissa. Sä oot vaan joku vanha hullu äijä. On musta vastaan musta, kunnes tulee valkeus. Miau miau. Mikä ihmeen hiippari. Hei, autos mä nyt raivaamaan näitä rojuja. Näin just jonkun vanhan äijän, joka selitti jotain ihan sekavaa ja väitti olemassa kissa.
Ai jaa, sä taisit tutustua ennustuskissaan. Se on joku paikallinen hullu, joka on lievästi päästään vialla. Enpä ihmettele tässä ympäristössä. Hei, auta mua tän kanssa. Vau, wow. Siinä se on. Mitäs sanot? Aha. Hehe. Hei, vedetään tää pois mun pakulla. Ihan kiiltävää ehjä, vaikka on maannut täällä ties kuinka kauan. Niinpä! Vilkaseppa sisälle! No jopa sun pelit ja mehkä. Tälläkö mun pitäis ajella? Tälläpä hyvinkin. Hyppää sisään. Welcome aboard. I am Pohm. Häh? Kuka puhuu? Detecting language. Finnish. Päivää. Olen finally operating highway missile. FOHM. Eli FOHM. Suomeksi hienosti operoiva maantieohjus. HOMO. Eli homo. Hupsista. Köhöm. Hehehehehe. No, huumorinta jo ainakin kohdallaan. Hehehe. Kommenttini ei ollut tarkoitettu vitsiksi. Vaan sen tahaton huumori oli seurausta kielikäännöksestä johtuneesta ennalta arvaamattomasta sanaleikistä. Ihan miten vaan. Noni, sitten lähdetään. Haluatteko manuaaliohjauksen? Kyllä, kiitos. Uuden robottimme ansiosta saamme ne kansanliikkeen hihulit vihdoinkin nitistettyä. Aivan! Päät poikki vaan! Heikki on jumala! Vai mitä sanot kultaseen? Hei, sulla ei ole enää ikinä aikaa mulle. Oot aina vaan sen robottis kanssa. Mutta kulta, se on mun työtä! Vittu, mä en muista, milloin olisit viimeksi sanonut edes rakastavas mua. No eihän sitä nyt joka väliin tartte olla tunkemassa. Kyllä se vielä ennen tota robotin pätkä olit aina nuolemassa ja kertomassa, kuin ihana mä oon. No mutta helvetti, on nyt järkevä. Niin oo järkevä. Vittu, mikään muu ei sulle sitten merkkaakaan mitään. Entä mun ulkonäkö? Sä et paskaa välittänyt, vaikka mä kärsin ne kaikki tuskat ja kivut näiden kainosleikkausten eteen. Ja vaan sun vuokses. Sä oot ihan outo. Vittu, mä häivyn nyt. Siinä sulle outoa. Mä en jaksa tätä väkivalta paskaa ja tota sun terroria saatanan käpyävä kuningas. No häivy! Vittu, kato ettei kuole ulkona. Huora! Lordi Anttila! Mitä? Ne hihulit ovat menossa kohti laitilaa. Laitilaa? Miks vitussa? Otetaan ne kiinni ja lopultakin tapetaan ne. Ja kuule, Sabrina halus leikkikaveria. Se on tuolla pihalla.
päästä hullu Heikki sinne. Mutta lordi... Tottele siinä jumalauta! Kuten haluatte, lordi Anttila. Okei, homman nimi on seuraava. Ajamme laitilaa mahdollisimman nopeasti ja yritämme samalla ottaa hengiltä kaiken vastarinnan siltä varalta, että he seuraavat meitä. Heitä kohtaan älkää tunteko mitään sääliä, he ovat vain arvottomia rottia. Raimo ja Olof ajavat kuorma-autolla edellä ja me tulemme VB:n kanssa perästä varmistaen selustaa. Matka toiseen maailmaan on matka omaan maailmaan. Matka omaan maailmaan on päättymätön. Päättymätön matka on ikuisuus. Miau miau. Noni, sitten lähdetään. Pelastit nyt jo toistamiseen. Oot aika kultainen. Eipä mitään. Tällä autolla ajaminen tämän sekasorron keskellä on niin kuin uiskentelis lasten kanssa pallomeressä. Freud. Häh? Ei mitään. Haha. Kiitos vielä kerran. Oon 2 henkeä sulle velka. Hei, et oo mitään velkaa. Unohdatko voi? Tai hetkinen. Voisit muuten kertoa, mistä on kyse. Miksi me ollaan menossa laitilaa tällaisella pakolla? Niin, no, ehkäpä aika on kypsä. Kuten tiedät, auto, jossa istumme, edustaa muukalaistekniikkaa. Samaa muukalaistekniikkaa olemme soveltaneet tähtialukseen, jota olemme rakentaneet jo yli 10 vuotta. Tekniikka mahdollistaa tähtien välisen matkailun. Hei, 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 hetkinen nyt siis. Mikä tähtialus? Tähtialusta, joka vie meidät pois tältä kuolevalta planeetalta. Alus on laitilassa, ja siellä meitä odottaa 100 muut ihmiset, jotka ovat valikoituneet tälle matkalle. Hana! Hana! Olaf! Olaf! Herra!
Ei tää planeetta mihinkään kuole. Sama paska se jatkuu ikuisesti. Eräs vakavasti otettava ennustus sanoo, että kaikki elollinen tuhoutuu juuri tänä vuonna, 2066, kolmannen maailmansodan seurauksena, massiivisessa ydintuhossa. Ei mitään maailmansotaa missään ole. Ja ennustuksiin ei pidä luottaa. Ei niin. Ja siksi onkin parempi poistua kuin vielä voi. Länsivaltiot odottavat hetkeä, jolloin he iskevät takaisin. Maailmanlaajuinen ydinsota saattaa kestää vain muutamia päiviä, kunnes kaikki on räjähtänyt. Ja kun se alkaa, on jo liian myöhäistä. Muistan, kun joskus muinaisuudessa olin Sampolan ala-asteella Porissa, niin uutisissa kerrottiin jostain ydinräjähdyksestä täällä Suomessa. Silloin minä mietin, että kuolemme kuin kaikki. Kuusamon ydinturma, 2011. Minkälaisessa maailmassa minäkin oikein kasvan? Pidä tasainen nopeus. Mä nousen tonne kuormuriin. No terve, terve. No niin. Tehdään vähän yhteistyötä. Kaasua! Aus! Näitä riittää vaan.
Haluan sinne mukaan. Emma, ei tällä kertaa. Tiedän, että sinusta olisi siihen, mutta olet vain liian innokas. Hei! Sanokaa vain VP. Muuten kauas kaikesta ja perakoin. Roistaan sut! Roistaan sut! Päästä se vittu nyt heti! Isä! Meidän pitää paeta. Kyllä sinun vuorosi ja sinun taistelusi tulee vielä. VP! Isä! Isä! Ei! Pelastit minut siltä tappokoneelta. Mä rakastan sua. Pelastit mut jo toistamiseen. Mä rakastan sua. Mä rakastan sua. Mä rakastan sua. VP. Sinun taistelusi tulee vielä. Mutta mihin? Miksi? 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 Muuten kauas kaikesta ja erakoin. Olette niin her... Ehkä tää antaa sulle muuta ajatelta. Joo, mutta mun kesä on ohi. Mä kuolen tänne ilman autoa. VP, VP, mä rakastan sua. VP. Mä rakastan sua. Kamala, herää. Hei, mitä sulla on tehty? Nyt kyllä loppu tää paska show.
sen sekkaisen ahdistuksen ja tunteen, että koko maailmaa mitä helvettiä? VP, en ymmärrä. Mitä? Mitä? Eikä tuo nyt vaan oo se saakeli helvetin kone. Se robotti, se on täällä nyt. Näytä niille, Heikki! Tapa kaikki! Tää on mun taistelu. Tää on mun hoidettu. Vuoden 2011 jälkeen. Satana huora! Jätä se nainen rauha tai mä tapan sun! Tai se porno sittenkin olla mun alaa. Günther ja Matilda ja kaikki. Vittu et on ikävä. Ai saakeli, kuulo meni. Pepe. Se on nyt loppu, taistelu. Toden totta. Katso tuonne ylös. Siellä roikkuu raketin pääsuunnittelija. Kaikki mitä täällä on tapahtunut jäänee varmaan ikuisesti arvoitukseksi. Tähänkö tämä kaikki nyt loppuu? Hei, mutta tuolla on jokin viesti. Tsekkaan se. Olehan varovainen. Au! Mitä? Thank you.
VP. Hei, kuka sinä olet? Missä sinä olet? En näe sinua. Ei voi olla totta. Mä hourailen. Mä haluan pois täältä. Mitä? Sitten kaikki on sinun syytäsi. Kaikki kuolevat sinun takiasi. Näytä naamasi, saatanan huijari. Miksi edes kerrot minulle tämän kaiken? Veli Pekka Rusanen. Minä olen Jumala. Minä olen Jumala.
Ymmärrättekö nyt? Miau miau!